Ja tervetuloa taas Backyard ohjelman kuvauksiin ja toivoisin, että sama meininki jatkuu, eli noudatatte ohjeitani, jotta saamme filmille mahdollisimman laadukasta tavaraa. Sain palautetta, että äsken ääneni ei syystä tai toisesta kuulunut megafonin kautta, joten käytän nyt mikrofonin. Ohjelma on uutta, ennenkuulumatonta, näkemätöntä ja toivomme, että suhtaudutte siihen asian vaatimalla vakavuudella. Ja onko meillä kuvaus valmis, ääni valmis, juontajat valmis? Hetki pieni. Welcome! Päivä! Tervetuloa Höpsiin yleisö, ootteko te mukana? Täällä on Väikkä, Eki ja Juha. Moi! Jori ja pikkusen Jorista turhia. Ja otettaisiko taas vähän ensin uutisia? It's time to take the news, uutiset. Ootteko kahtonut ollaan semmosen Toni vähän 350 Zeta remmi ahettu? Joo, mies joka tekee mattaharmaa auto, kun ei ole varaa tehdä kiintävää. Onko mitä mieltä? Onko kiintävä auto on hieno? Matta-auto, no joo, tuo hallin kattokin on hieno. Mutta on se, no joo, on se remmi ahettu. Kuka se auto on katsostanut? En mä tiedä. No, Tonihan sanoi, että se muutti Ruotsiin. Tornioon, muuta Ruotsiin. Niin. Joo, Tonihan on nyt hyvä ruotsalainen. Mä kuulin, että täällä on Rambo Ruotsista alueella. Oisko? Näkyykö? Onko Rambo täällä? Where's the Rambo? Have you seen the Rambo? John Rambo. I think John Rambo threw the first blood. He's lost. Yeah, he's lost. How about the another news? Muita uutisia. No, ootteko kahtonut driftereitä tuolla? Siellä on Chris Aallon ja Pöytälaakson drifterit. On muuten pirun komeita vehkeitä molemmat. Leikko kumpikaan täällä paikalla? Pöytälaakson drifteri on hieno, mutta jännä, että se sai sen tänne. Se Kokkolassa ajoitti siihen paaliin. Se luuli, että hän voittaa. Mut viimeinen kierros, mä kysyin voititko? No ei, muuten vittu voittanut. Ajoit sen niin paaliin. Missä on Juha Pöytälaakso? Ei oo vielä Juha voittanut yhtään skapaa. Ois ehkä kohta aika, nimittäin kausi loppuu, Juha. Yrittäjä on kuitenkin. No on yrittänyt häviä tytölle. Chris Aalto ajaa ohi. Se on tyttö. Ihan sama kuin mummuja ajas ohi. Ei vittu voi ajaa. No voihan se ajaa. Jos sillä on makeis kyllä. Se puhuu siitä, että Skylle on voittanut perheautohaaste, minkä te näette äsken tuolla screenillä. Se on ehkä voittanut. Mun mielestä ei todellakaan voittanut. No, Kyllähän M5 voittaa perheautohaaste. On totta. No, katellaan niitä pisteitä. Tommi, mitä mieltä oot Max Boomista? Siistejä autoja. Nyt on ollut aika hiljaa tässä niinku 4 minuuttia. Joo, voitais antaa aplodit ihan kyllä siitä, että on... Max Boomille pienet aplodit. 4 minuuttia hiljaa hallista. On se niinku viimeisen kierroksen aikaa. Me on tehty viikko videoa. Ja jätkät tulee luukuttaa paskaa. Kenen tahansa on passa. Ja vaikea on osallistua Max Boomiin. Sä meet ostat auton. Totta kai, auto. Sulla pitää olla auto. Ja sä ostat siihen passan. Niin.
Joo. Saat sit jotain satanan mattoa sinne ja noitushommia tulee ja sinä passolla voitat kisan. Joo. Joo, kato vatteja Tommi. Kilovatteja. Kyllä mä niinku tajuan Emman kisat, että niissä on äänen laatua, mutta nyt on niinku paine. Miksi? Pistetään pienet Max Boomille takanurkkaan. Ne on kuulemma vahannut autonsa. Eikä ole seuraavana aika ottaa paikalle meidän vieras tälle viikkoon. Hänen käypä esittelyä. Hän on 16 kiloa miestä. Voittanut yhden maailmanmestaruuden. Asuu tällä hetkellä Sotkamossa, koska ei asu enää Sveitsissä. Pyydän lavalle Jimi Räikkönen. Istu. Musta tuntuu, että me tarvitaan myös tiki tänne. Oli Kimi. Mitä on mennyt Sotkamossa? Häh? Hyvin, ilmeisesti. Onks Minttu täällä? Kuka siis niinku Minkkisen? Mä luin Iltalehdestä, että sulla on ollut Minttu ton myyrän sylinteriin. Oltiin me tuolta yhden muijan mukaan tuossa matkalta. No sen kanssa täällä. No sä kävit ajaa meidän ylihintaisella golfilla. Niin. Kierroksen. Niin. Stiki vieressä vähän antoi sen neuvoja, koska jätkä osaa ajaa kilpaa. Joo, ilman Stikiä se homma olisi toiminut ihan hyvin, mutta niinku Stiki näytti mulle vähän rattaa, niin mulla on pikkusen semmonen fiilis, että mä taisin eksyä kesken siinä kierroksen. Mitä nyt tapahtuu? Mitä? Minkälaista hommaa? Tää ei oo sovittua. Neidit hävittää. Ottakke mihin jotain selkeä. Stiki, voitko auttaa? Ottakke. En minä äkki. Minkälaista vielä tyttöä? Käänny, Johanna, käännypä. Mä en nimeä tiedä. Hän yhtäkkiä tuntee nimeä. No niin. Neidit hävitkää. Minkälainen homma? Stiki, missä on Darth Vader? Lähettekö me tuota? Niin ihan kesken. Joo, minäpä jään tänne. Hei. Miten yleisö? Hei. Tämmösen hyvän opetuksen kasvattakaa lapsille ajamaan kilpaa. Haluatteko nähdä Kimin kierroksen? Minkä Stiki opettaa? Eiköhän katsota Kimin kierros. Hyvin lähti Pöytälaakson mutkasta suoraan taaksepäin. Ja sitten eteen. Jos on jotta pitää golfista sanoa huono, niin aivan surkea vaihelaatikko. Ykkönen ja pakki on vierekkätä, niin mä kävin muutama kerran tuonne pieni sniflu siinä. Toivotaan, että Stiki on kunnossa. Stikillä on erilainen kypärä. Se menee tunteisiin. Siitä tullaan mutkaan. Siinä on Esen mutka. Taitetaan Aikkonan. Mennään nyt se mutka, niin taitetaan ulos. Pitäis taittaa vasemmalle, mutta minne taittaa Jimi. Minne menee Jimi? Miksi sä oot autopesussa? Sama kaveri. Ei kerto miten ajettaa. Sä ehkä pääset tosta matkaan. Mutta auto on puhas. On puhas, on auto. Max Boomiin pääset suoraan. Sitten mennään. Lähdetään seuraavaan mutkaan. Kohti ruutulippua, Jimi. Mennään Japeen, tullaan suoraan Heseen. V-tekillä meni tuossa. Tuut V-tekillä sisään, taitat Heseen läpi ja aika. Tulee siinä, kyllä. Sinä teit sen. Kyllä. Pesun kanssa.
Otako etukeno? Ei tarvii. Otetaan vähän Kimi. Sä menit 2 minuuttia 16 sekuntia. Panna aplodia Kimille. Tää on se nopeampi kuin Jape. Arvon yleisö, vieraamme Jimi Räikkönen. Kiitoksia! Herrat, te 3 siinä. Te 6 herraa. Tämä show piti loppua tähän, mutta olemme saaneet valtavan tiedon, että hötsikävijä, vanha pappa, Jani Olkkonen on täällä jälleen. Onkohan pappa täällä jossain hallissa? Pappa on nimittäin täyttänyt nyt 40 vuotta. Siellä näkyy Taputetaan kännykkä. pappa lavalle. Pappa on Suomen vanhimman tulikerron jäsen, perustaja Mopkosen Jani Olkkonen. Ja hänen pikkuveljensä Joni Olkkonen haluaa toivottaa hänelle hyvää 40-vuotispäivää ja lahjoittaa tämän todella tyylikkään kellon Janille lahjaksi. Pistetään isot aplodit. Mr. Pappa, Mopkosen Jani Olkkonen! Ja tähän uutisankkaan on aika hyvä lopettaa. Nähdään huomenna. On this bombshell, it's time to end. Bye!